Riku Pöytäkivi, onnittelut pitkän radan GP-kilpailun kokonaiskilpailun voitosta. Kiitos, kiitos. Oliko tämä nyt odotettu tulos tämän viikonlopun ajalta? No itse asiassa ei, että mä en miettinyt edes mitään näitä pistekilpailujuttuja, kun tänne lähdettiin, mutta sitten meni se Finsta vapari perjantaina. Sen verran hyvin oli aamulla toka, niin sitten mä päätin ihan sen takia uida sen illan kanssa. Että alun perin sitten piti jättää väliin, että saisi keskittyä siihen 50 peroseen sitten lauantaina sitä M-rajaa varten. Millainen projekti tämä MM-uintien rajan metsästys sinulle on ollut? Henkisesti aika raskas. Tosiaan Tukholman GP:ssä jo käytiin aika lähellä ja sitten oli Märskyssä kisat ja siellä taas parannettiin vähän ja sitten Tampereella parannettiin taas sadassa viikko sitten ja nyt sitten täällä meni vihdoin ja ihan reilusti onneksi, niin tyytyväinen on viikonloppuun. Olet nyt todella lähellä tuota Jere Hordin SC:tä myöskin tällä pitkällä radalla lyhyeltä altata, sinulla se onkin jo nimissäsi. Miten uskot, voiko tuollainen 20 vielä petraantua tämän kauden aikana? Emme lupaile yhtään mitään, kun tässä 3 vuotta sitten viimeksi paranneltu tuota enkkaa. Et jos menee, niin hyvä, mutta ei saa ottaa paineet siitä. Olit pitkän radan MM-kilpailussa viimeksi kesällä 2013 Barcelonassa. Sen jälkeen ei sitten Kasaniin aikaraja tullut, mutta nyt olet taas sitten mukana pitkän radan MM-muinteihin menossa. Miltä se tuntuu? No hyvä tietenkin, että se oli tosiaan mun ensimmäinen arvokisa se MM silloin, niin paljon hyviä muistoja sieltä. Niin iloisin mieli lähdetään. Taas päässä pitkän radalla niin takas kuntoon, kun lyhyellä on kulkenut, mutta ei pitkällä. No otatko tuon 100 metrin perhosen ollenkaan lajiohjelmaan sitten Budapestissa? Mä en tietysti tiedä, milloin MMT on tarkalleen päivämäärin ja miten ne lajijärjestykset menee, mutta jos mä muistelen, että Finsta olisi ollut ekaksi, niin totta kai sit silloin otetaan. Ei se varmaankaan haittaa.